kerrostaloasunto. 3500, mitä? Tervetuloa taas Nollakontsan pariin. Viimeksi etittiin mulle tarpeeksi kallista kämppää. Mm-hmm. Ja nyt me etsitään meidän kuvaajalle kämppää, eli halvimmat asunnot. Joo, ei me makseta tästä hommasta tarpeeksi. Sille maksata. No niin, vitsit sikseen. Mä en tiedä, minkä ihmeen takia jengiä kiinnostaa nää. Miksi sitä katsottiin sitä videoa niin paljon? Siis mulle Oiko Tiekin lähetti mulle haastattelupyynnön. Mä en edes vitsaile. Ne oli sielläkin tykännyt Ville, siitä videosta. Ville Kankare, Oiko Tiestä tuttu. Oiko Tiestä tuttu, kyllä. Tää voi olla itse asiassa aika mielenkiintoista. Täältä voi kyllä löytyä jotain ihan purkutuomiopommeja, niin, mutta sitä mä pelkään kanssa. Etsitäänkö yksiö? Joo. Helsingistä. Okei. Okay. Ja nyt taas ne kommentit sieltä susirajan toiselta puolelta. Täällä saisit. Sä sait viimeksi aika tuli paljon kommenttia. Tässä kohta haluaisin pyytää anteeksi. Julkinen anteeksi pyytä. Se on vaan niin hölmöä ja ehkä turhaakin vertailla, että jossain saa tommasta tämmöstä, koska välttämättä ei pääse. Sä nyt kaivat itsellesi vaan isompaa kuoppaa kuin jäi. Mä kaivan sen kuopan, missä mä voin nyt hypätä ja en enää ikinä palaa tähän sun kämppäkatseluun. Joo, tää oli se sun uran viimeinen niitti, kun puhutaan asunnoista. Hei, nyt täällä Helsinki, kerrostalo, yksi huone ja omistus. Löytyikin vielä aika paljon. Tää on joku varasto. Autohallipaikka. 25 000 euroa autohallipaikasta. Mutta näköjään 88 000 on nyt ensimmäinen. No, on se aika valoisan näköinen. Tää on kohtalaisen tilava. Onpa hassun muotoinen. Hetkonen. Tällainen ihan vino. Vaikee. Vähän on vaikee. Voi olla vaikee kyllä laittaa. No, kyllä no siinä väkisin tulee semmoista. Vähän hassu. Ehkä hukkaneliöä. Tää oi, oli, kato, on vähän pommi toi vessa. Joo, tää on. Ja toi keittiö. Mä oon itsekin asunut just tismalleen tollasessa keittiössä Tampereella. Tossa on vähän tommonen, että täytyisikö siihen nyt kuitenkin se 15 tonnia upottaa vähintään siihen keittiöön. Ja sit taas tämä. Tääkin ehkä pientä. Pientä laittoa ehkä. Pientä ehkä, mutta joo. Mutta ei niin paha. 88 000 yksiä. 34 neliä. Täällä oli 25 neliönkin. Ei, 26 neliön 95 000. Tää on tarjouskauppakohde kyllä, elikkä se voi vielä nousta. Se varmaan nouseekin kuule tästä. Puotila, se on tuolla idässä päin. Tää näyttää heti jostain syystä tilavammalta. No, Okei, tää on aika laajalla kameralla otettu. Tässäkin on vanhanmallinen keittiö. Onpa kapea, onko toi niinku vaatehuone toi kapea? On muuten tosi kapea ovi. Se on varmaan vaatehuone. Se on tommonen vähän melkein puolikas ovi. Siellä on varmaan joku kaappitila, vaatehuone. Puotila, eikö siihen? Kuule, metro menee ihan viereen. Siinä on itä. Se on niinku tuolla, eli hetkinen. Keskustelu. On se aika kaukana. Oh. On se aika kaukana. Oh. Kyllä se mut niinku aika hurjia hintoja on kyllä siis yksiöstä. Yksiöstä. Mut omaksaa alle 100 000. Yllätyin. Mm-hmm. Mä oletin, että ne olis 100 kaikki. Toisaalta en ole ikinä tutkinut kyllä yksiö niin kuin omistustarkoitukseen. Katsotaanko vaikka Tampereelta, kun sielläkin näköjään paljon on. Mutta oho, löytyi heti halvemmalla. No 26 kyllä tonnia, mitä? Onpas pimeän näköinen. Vähän huono. Nyt on huono. Ei vitsi, pattihella. Mulla on itsellä pattihella. Kahdella levyllä. Kaksi on ihan tarpeeksi. Ootko koskaan käyttänyt? Usein. 3 on käytössä. Mikä Michelin kokki sinä olet? Pitää nyt jokaiselle aidesosalle olla oma pannu. Tuossa on tuommoinen kiva, tuo vähän niin kuin olisi baari. Tää on kyllä vähän melkein baari, mutta hei kato, siitä positiivinen yllätys, että siellä on tiskikone. Semmoinen on saatu mahdotettua. Mutta kerropa, miten sä avaat tuon mun kaapin tosta. Sehän tota kaappia kyllä, tästäkin kun pienellä rempalla saisi varmaan ehkä järkevämmän ratkaisun tähän. Missä päin Tampereella tää on? Polso. Polso. Aa, mitä? Onko Tampere? Missä on Tampere? Tossa on Tampere. Aa, okei. Okay. Se on nimellisesti Tampere. Toi selittää tuota hintaa. Mm. Se oli vähän sivussa. Tuossa on Härmälä. Se Härmälä on varmaan jo vähän parempaa hallettu. Täällä on aika hienon näköistä jo. On uusittu. Onpas kyllä koppi. Oh. No, en mä tiedä. Musta toi keittiö. Se oli kiva, kun se on kuitenkin erillisessä tilassa tavallaan. Vähän pitää ehkä tapetteja laittaa. Siellä on pikkuisen reikiä seinässä. Mutta tosi siisti tämä. Voi olla tosi pieni kyllä. Näyttää kyllä pieneltä, joo. Mut on tommonen vaatekaappikin. Joo, se on selkeästi vanha talo. Onpa ihan erikoisen näköinen toi rappukäytävä. Hetkonen, puinen tommonen. Se on joku puutalo. Katos vaan. Minkä kallaista vuokraa tommosessa kämpässä pitäis tai kehtais pyytää Tampereen alueella? Se on kyllä mielenkiintoinen kysymys. Että tavallaan jos miettii sijoitusmielessä tuollaista kämppää. Täällä niin kuin Helsingissä kyllä se melkein 600 on ainakin vähintään, että sä yksiössä maksat vuokraa. Tää on vähän niinku tuolla Tampereen alla.
Nyt vaan painat hae kohteet. Sä et ole rajannut yhtään mihin, niin sit halvin ensin. Aa, totta. Kerrostaloasunto. Uimaharju. 3500, mitä? 37 neliöinen kämppä, 3500. Varkaus. 6000 euroa. Varkaus poppaa pian. From the Bushes nostaa sen kuule. Mä juttelin kuule From the Bushesin kanssa pikkujouluissa. Ja ne sanoi, että siellä on niinku tyyliin nyt Suomen halvimmat asunnot. Näyttäisi olevan siltä, kun tuossa on aika montakin vaihtoehtoa varkalla. Ei tää voi olla. Tää on asunto. Nyt on mummo. Nyt on mummon asunto. Karvan alle 6 000. Monilla ihmisillä saattaa olla just ton verran tilillä, koska on hyvä pitää yleensä vaikka 1 tai 2 kuukauden verran niinku palkkaa jemmassa, niin sit vois vaan käydä vähän niinku suoriltaan ostamassa kämpän. Niin mietin. Se tuntuu musta niin absurdilta ajatuksia, koska mä oon aina miettinyt sen asunnon ostamisen siihen, että mulla tarvii olla totta kai joku laina. Joo. Ja sitä maksetaan 20 vuotta. Mutta katsotko, on oikeesti aika kivan näköistä. Siis tossa on paljon vettä. Se on ihan rauhallinen. Mä muutan oikeesti sinne From the Bushesin kanssa. Onko toi kuinka vaikea myydä sit eteenpäin? Ei, toi ei mene ikinä. Kaupaksi. Ja siihen voi olla vaikea löytää vuokralaista, ellei löydy joku nuori, joka muuttaa aika kertaa omilleen ja haluaa tilaa, niin ehkä sitten. Ei siis, mä oon aivan shokissa. Siinä on Porista 8 000 yksiö. Ei jumpe. Miltä se näyttää 8 000 yksiö? Nyt on vanhanaikaista. Wow. Ei näytä. Oi. Ei näytä freshiltä, noi pistokkeet on siis Mä oon yllättynyt, että me löydetään oikeasti alle 10 000 kämppiä Suomesta. Mieti. Varkauteenkin ajaa joku 3,5 tuntia. Sehän on ihan perustoimistotyömatka. Katsotaan nyt vähän isompia. Pistetäänkö jo kolmio? Ostetaan kolmio Siipan kanssa sitten. Me siitä yksiöstä kolmio. Muutetaan yhteen. Mennäänkö taas? Ihan anna koko Suomi. Hei! Joensuu 6 000. Ei hel... Tuo on mahdollista. 67 neliötä. Miten voi olla 6 000? Ei nää on juuri paljon yhtään niinku kalliimpia. Nyt oikeesti mieti paljon sä säästäsit. Ei ihan oikeesti, tää ei oo todellista. Mä en... Onks toi vielä toi... Sit on Nurmes. No. Siis nää on semmosia hintoja, tekkö, että tää on saatu, joku on saanut tän perinnöksi. Se haluu tästä eroon. Se voi olla. Varmaan tosi iso ongelma näillä, just vaikka Varkaus, Nurmes. Ne ei ole kauhean ehkä kehittyviä siinä mielessä, ei. Että siellä on paljon niin kuin poismuuttoa, niin voi olla aika vaikea niin kuin täyttää niitä tyhjiä kämppiä. Laitollahan näistä saisi varmasti aivan uskomattomia. Niin, siis mutta kannattaako näihin laittaa 10 000 euroja, että sä laitat ne ihan minttiin? Kuinka paljon se todellisuudessa niin, siis nostaa? Se ei nosta sen asunnon arvoa varmaan juuri yhtään. Niin. Siis mä en voi uskoa, tää on 10 000 euroa. Aika hurjaa miettiä. Näitä kaikkia kämppiä yhdistää kyllä se, että kyllä sinne niinku saisi muutama hassun kympi menemään kyllä remppaan helposti. Kylppärin ja keittiön osalta. Ne on kalliita remontteja. Ne kyllä nostaa sitä asuin niinku viihtyvyyttä ihan älyttömästi. Joo, se on totta. Tuossa olisi Möhkössä yksi kämppä vielä. Möhkö? 384. 95 000. Herra justas, mikä kämppä! Mä oon tuonut tuolla YKKD56C89. 384, mieti! Tämähän on pissi rivari. Tää on ollut varmaan joku palvelukotityyppinen, vanhainkotityyppinen ratkaisu, pakko olla. Ei siis... hemmetti, me voitais kaikki täältä toimistolta. Lainataan sitä meemitaloidea ja lähdetään tonne Möhköön. Tiedätkö kuinka monta siistiä studioita? Kaikki ne on omat striimaushuoneet ja sitten olisi kuvausstudiot, olisi edittihuoneet. Mieti. No 95 000, ei oo edes paha viiteen Pekkaan. No ei todellakaan. Hehtaari löytyisi. Niin siitäkin meillä meni ihan pieleen, kun meni niitä hehtaareja silloin. Joo, niin menikin muuten. Siitä tuli muutama kommentti. Mulla tuli flashback. Ai. Sori siitä. Kiitos kun oikaisitte. Öljyn kulutus 10 000 litraa vuosi. Sähkön kulutus joulukuussa 2200 kilowattituntia. Paljon se on? Matte laskee tuolla. 25 senttiä kilowattitunti. 700 euroa. Tää on viite Pekka Heitunissa. Mut siihen vielä hei öljyt päälle. Sitä löytyy maasta. Sitä löytyy maasta, no joo. Ei, hyvänä aika. No niin, löytyykö vielä jotain muita helmiä? Katsotaas vielä niinku, nyt me ollaan eka ostettu se yksiä. Sitten me ollaan
muutettu kimppaan. Joo. Nyt tarvitaan oma kotitalo. Okei. Okay. Paha. Me ollaan avoimia. Me ollaan eurolla. Ritolassa. Talon omistaja otti Ritolat. Peruskorjattava. Myydään tarjousten perusteella. Niin, mutta siis toi Ritolassa, niin sen alkuperäinen omistaja otti Ritolat. Nyt tarvii saada äkkiä rahat. Mitä? Meni ihan ohi. Mä oon sanonut 2 kertaa tämän vitsin ihan pilalla. Tätä on vielä käynyt. Mä en ole tajunnut edes. Mä oon niin pahoillani. Mitä se tarkoittaa? Siis onko se joku juttu? Ottaa Ritolat. Se on niin kuin lähtee menee. Siis ihmiset, en ole ikinä kuullut. En ole mäkään kuullut. Tää? Mitä? Matti tietää, mutta Auramo ja Ville ei tiedä. En ole ikinä kuullut. Mä otan Ritolat tästä keskustelusta. Tää oli kuitenkin kunto on välttävä. Aika varma. Hetkonen, lisätiedot osiossa. Olohuoneen ja makuuhuoneen seinissä kosteusvaurio sekä home- ja sieniongelma. Myyjä ei ota vastuuta rakennuksen kunnosta. Tää on siis käytännössä radioaktiivinen jäte, jota tämä mistä yrittää päästä eroon. Tuommoisia kosteusvaurioita on. Itsekin on käynyt näytöissä ja niistä on aina mainittu, että okei, tuolla kulmassa vähän jotain kosteutta, mutta siihen on reagoitu, se on korjattu. Sitten vähän kuntotarkastuksissa katsellaan ja seurataan tilannetta. Et ei se nyt tavallaan, mutta sitten kun se on oikeasti päässyt pahaksi ongelmaksi. No se tässä on toinen Paimiosta. Paimio ei ole ihan hirveän kaukana. Se on Turun lähellä. Joo, Turkuun päin lähdetään. 3 kerrosta. Tavallaan ihan siis silleen, että ei tämä nyt niin pahalta. Hyvin perinteinen mummola type of. Kato! Ei, toimistotilatkin vielä. Joo, hangaari. Tuolla kelkaa kuule. Oho! Mitä? Vitsi, mikä studiomesta? Mitä? Lapin kiinteistöt. Pudasjärvi. Tää on pohjoisessa. Tää on tavallaan aika jopa ihan silleen kivan näköinen ulkoa. 164. 2 isoa huonetta. Nyt on vanhanaikainen myös sisältä. Tää on ihan aika tiukka toi katto. Näitä on yllättävän paljon, siis ihan uusiakin asuntoja, missä on tämmöstä vähän vino. Mä oikein välitä siitä. Mä koen, että se on hukkaa. Se on vähän joo. Mullakin tulee äkkiä se fiilis, että okei, nyt on vähän hukka neljää. Täällä on näitä Kouvolassakin aika paljon. Kouvola edustaja oli myös Varkauttakin siellä. Se Varkaus on kyllä nyt. Ja nyt sieltä saat ihan varkain asunnon kuule. Se on kuin varastaisitko, niin olisiko mitään muuta vielä jotain. Mennään sillä Ritolalla edelleen. Katsotaanko Helsingistä? Laita Hesa. Tsadi. Tsadin halvin. 219 000. Katsotaan ei, se. Juu, olikin vähän enemmän kuin 3500. Ei ollut 10 tonnin kämppä. 10 tonni. Joo, aika tyylikäs. Mielenkiintoinen rakennus. Aika jännä tämä. Hauska niin kuin parveke tässä. Mutta tasakatto. Onkohan ylhäälläkin tasakatto, kun tossakin on tasasta. Tossa pitää kyllä lumet luoda sitten. Siinä on 3 kerrostakin. Taitaa olla autotalli, tommonen niin kuin kellaritila. Ja hei! Siis vitsi toi taulu ja toi sisustus. Puinen vessa, vähän mökkivibaa. Mm-hmm. Oi vitsi, on kyllä. Puuta tommoinen. On. Puuta on. Se aiheuttaa mulle lievää ahdistusta. Jollekin se sopii. Tietysti voihan ne vaalata valkoiseksi. Sitten tulee aika valkoista. Mutta toisaalta sekin, että kaikki on valkoista. Niin sekin on vähän aistava. Se on ihan totta. On tää kyllä aikamoinen tämmönen sisäpiha tässä. Ja tossa on tietenkin 3 eri tämmöstä niinku kämppää. Ihan vieren. Ei oo niin sanotusti sitä omaa rauhaa välttämättä sitten. Mut siis ei tää nyt silleen mun mielestä pahalta näytä täältä sisältä. Ei todellakaan. Kunto tarkastettu. Se oli jossain täällä. Joo, se on tuolla. Mä tiedän ton alueen. Tuusulan väylän varressa, joo. Mielenkiintoista. Aika tuolla niinku syrjässä, mutta se oli niinku halvin, mitä täältä Helsingistä löytyy. Nyt kiinnostaisi kyllä kuulla, että onko jollain sellaista tarinaa, missä olisi ostanut tuollaisen oikeasti niin kuin alle vaikka 20 000 euron asunnon. Niin kuin ostanut sen ja rempannut sen ehkä tai muuttanut sinne ihan sellaisenaan, niin olisi kiva kuulla. Ei ole ikinä edes ajatellut, että se olisi noin halpaa ostaa omaksi kämppä. Niin kuin, siis noin halvalla. Tämä oli tosi mielenkiintoista. Laitahan videolle tykkäystä, jos haluat nähdä jatkossa jotain tämmöistä. Joo, ja Oikotie voi soitella. Älä nyt moikkaa. Oikotie voi soitella. Televille numero, niin tuttu Oikotieltä Volkaksi tulossa. Otakaa nyt ees yksi kämppä siellä. 1,6 tonnin kämppä. Noniin. Nähdään taas. Moro.